Moikka! Tervetuloa tiedesynttäreille! Ja paljon onnea synttärisankarille! Mun nimi on Noora ja mä oon kemisti. Tänään mä oon teidän ohjaajana näillä kemiatiedesynttäreillä, mut mitä se kemia oikein on? No, kemiahan on kaikkialla. Kemia on kasveissa, ruuassa tai vaikkapa näissä kynissä. Paperin valmistukseenkin käytetään kemiaa. Oikeastaan kaikkien asioiden valmistamisessa on tavalla tai toisella hyödynnetty kemiaa. Kemia on luonnontiede, joka tutkii aineiden ominaisuuksia ja käyttäytymistä. Tänään te pääsette itse harjoittelemaan tutkimista ja kokeilla, miltä tuntuu olla kemisti. Teillä onkin siellä valmiina värjättyä ja kuivattua paperia, mutta äsken näitte, miten nämä paperit on tehty. Paperit on ollut punakaalimehukylvyssä ja imeneet punakaalin väriä itseensä. Punakaali on tuttua ruuassa, mutta kemiassa sitä voidaan käyttää indikaattorina, eli aineena, joka kertoo, onko toinen aine hapan, neutraali vai emäksinen. Punakaali onkin luonnon oma indikaattori. Minäpä selvennän. Happamia aineita ovat esimerkiksi limsa ja sitruuna. Kun laitan punakaalimehuun hapanta-ainetta, muuttuu sen väri punaiseksi. Emäksisiä aineita ovat esimerkiksi pesuaineet ja saippuat. Kun laitan punakaalimehuun jotain emäksistä, muuttuu sen väri vihreäksi. Neutraalit aineet eivät muuta indikaattorin väriä ollenkaan. Sellainen on esimerkiksi puhdas vesi. Nyt on teidän vuoronne testailla, millaisia sävyjä saatte maalattua punakaalipaperiin. On aika tehdä omia kemiataideteoksia. Onko teidän teoksenne emäksisiä vai happamia? Eikös olekin mahtavaa, että värittömillä aineilla saadaan taikapaperille aikaiseksi näinkin hienoja värejä ja kuvia? Mihin kemisti tarvitsee vasaraa ja leikkuulautaa? Myös näiden avulla voidaan tehdä värikkäitä taideteoksia. Kontaktivärjäyksessä kasvin väriaine siirtyy paperiin. Näyttikö väri samalta kasvissa ja paperissa? Jatketaan värien maailmassa. Tussejahan on vaikka minkä värisiä, mutta mistä nämä kaikki värit oikein koostuu? Jätänkin tämän teidän tehtäväksi. Toimikaa tutkijoina ja selvittäkää värien salaisuudet.
tiesittekö, että yksi tussi sisälsikin montaa eri väriä ja nämä värit kulki paperilla eri mittaisen matkan? Tässä nähdään, että värit ovat kemiallisesti erilaisia. Tämä työ perustui kemian erotusmenetelmään nimeltä kromatografia. Kemiassa kromatografiaa käytetään aineiden tutkimiseen ja tunnistamiseen. Yes. Menetelmä, jota te käytitte, oli paperikromatografia, mutta erilaisia kromatografisia menetelmiä on vaikka kuinka paljon. Kiitos, että mä pääsin mukaan teidän synttäreille. Me halutaan tietty myös nähdä, millaisia taideteoksia te olette tehnyt. Voitte jakaa kuvia ja videoita somessa. Näillä synttäreillä tutkittiin värejä ja tehtiin taideteoksia, mutta te voitte jatkaa tutkimista vaikka jokaisena päivänä. Minkäköhänlaisia taideteoksia mustikalla voisi tehdä ja muuttaako sitruuna mustikan väriä? Siinäpä hauska idea seuraaville synttäreille. Vielä kerran, paljon onnea synttärisankarille!